Tervetuloa vaan videolle. Käytiin vähän ton Arskan Roppen kanssa pelailetta kodiin nyt tälleen lauantainkin tiimellyksessä, niin muutamasta matsista nyt sitten ihan pientä koostetta, että miten män, varmaan enimmäkseen vähän tai tappaja ja muuta, jos siellä on semmoista saatu aikaiseksi, eiköhän me pari tappua miehen saatu siellä aina per matsi. Mennään videolle katsomaan, että miten kävi. Laittaa nauhoituksen päälle ja katsoa, että tuleeko hyviä tappoja tässä näin. Luultavasti ei tule. Pelkkää kuolemista. Kyllä, tien se aina. No, jos joku suonenvedon saa sitä. Vähän epäilen kyllä, mutta kokeillaan jotain MP5, jos olisi hyvä asia. Se on ihan hyvä, joo. Hyvin vittu, mie inhoan mappi. Joo. Lontoo. Joo. Tää on aika vittumainen. Mä pelannut Dominationista tätä. Silloin tuli, tästä tuli tasapeli silloin, kun mä pelasin Arska ja se Pikkalaisen kanssa. Eikö pelattu joo. Silloin tässä? Eilen pelattiin, joo. Se meni ihan hyvin se matsi mulla silloin henkkoa, mutta niin, eikö menikö? En mä edes muista, menikö se hyvin, ei se tainnut mennä. En tiedä. Koitan muistella niin kuin jotain semmosia hyviä hetkiä mukaan tosta noin, mutta... No, tää ainakin yksi piste valattu. Nää tässä Roppen perässä tässä saisi tappua. No Arska otti se. Vai kuka se otti? Minä otin. Mutta tässä kun kulkee teidän kanssa, niin ei tarvii itse kerkeä tehdä mitään. Tässä itsekin semmonen DRM käteen. No yhden tapon sai tohon DRM-lle itekin. Taas tohon toi MP5 käteen. No, Kingslayeri, siitä tuli. Tossa kohdassa oli MP5 ihan hyvä ase. Siitä yks. Tässä on nyt niinku matsin puolesta menee ihan aata näköjään vielä. Missä täällä on porukka? Mistä sä ampusit? Tuolta ikkunan kulmassa siellä on ikkuna hajotettu sieltä. Joo, lähti. Me saa se toisen sitten. Hyvä. Mä clearaan tätä. Yes. Tää on hyvä tää vitun kakspiippunen haulikko. No. Joo, bam, se on bam. Kyllä hyvä. On kyllä hieno. No. Semmosen. Tuota eikö tässä on vihollinen vittu? Mitä helvetti? Siitä kaveri pois. Oh, viedään. Sitten tässä on muualla. Tää vähän ihmetyttää tota niin... Näin oikein tuon lippujen kanssa, niin... Tää on hirveen hyvin suorittanut nää viholliset. Kuoliks tää kaveri tänne? No niin. Saihan sen pois sieltä pyörimästä. Oikein voitetaan nyt ydinvoimasta. No. Vittu mä oisin sniperikavereet mä... Oho, nyt tuli kyllä. Paha lähtö. Mä en oikein ymmärtänyt ehkä tän pelin... Tätä... Homman juonta oikein tapauksesta. Vittu moni pelaa tät niinku ihan deathmatchiin. Niin, helppoa. Täällä on deathmatchia pelailla. No, tää saa helvetin hyvin saa tappua. Onks täällä vihollisia? Oh. Sä oli pulaa kuin kaikki. Oho, yhden sai, mut sit lähti taas heimut. Onkin suurin osa. Joo. Missä ne on? Arska ilmeisesti otti sen, mikä tappoi mut. Joo, kolme sain tossa. Aha, se loppu siihen. Ja voitetti. Semmonen peli. Joo, 275. Aika selkeä voitto. Pelasin tänään vähän tuota kampanjaa. Aijaa, oliko, vaikuttiko mielenkiintoisen? Oo, helvetti hyvä. Joo. Joo, mitä on kehuttu kyllä, että se on, mä en ole itse kerinyt vielä kokeilussa. Joo, mä en oo kattonut edes minkälaisia arvosanoja tää kodi on saanut. On sit varmaan arvosanoja tullu jo. En oo. Suosittelen pelaamaan läpi sen.
Joo, välillä me ei ihmettele, miten se voi tietää, missä me on. Aha, taas tulee se elästä kaveri. Kaveri nyt ottaa single muotoista. Vähän liian ylimielisesti lähti tohon liikenteeseen tohon hommaan. Se oli kyllä eilen hieno se mun sinkatappo. Joo. Se oli kyllä, joo. Mä tuli joku sniperi. Tää ei oo hyvä paikka tämä. Te henki. Joo. No. Tästä kaveri pois. No. Siihen vaan. Kuolema. UAV. Yritin ampua sen pois siitä. Tulee. Mistä? Tulee sen tänne. Ei, en mä tiedä, tuli kaksi äijää tuli äsken, mutta näkyy. Yksi. Ai, tulihan ne. Joo, tuli vieki. No siellä. Sä ei yhä ainakin tosta. Kokeillaan ne peilin puolta. Tuntuu, että joku ampuu taas. Alla on. Tämä sniperi kattomassa B-tä niin tarkkaa tossa sanoi, ettei niinku kattonut sivulle ollenkaan. Tästä tulee äijä tästä. Oh, se kuoli. Hyvä. Muutamakin tyyppi ilmeisesti. Onkohan tää vedessä joku ylhäällä. Vähän veikkaa siinä. Saatis. Enkä sanois pisteitä saatana. Mitä tuli tuolta vai? Joo. Kolme tappoa sai. No niin hyvä. Aha. Tää on nää kodit on jänniä peliä, teikä turhauttaa mulla silleen kuin esim. Battlefield. Joo ei. Kyllä tää jaksaa kuitenkin aina pelata. Tää välillä vähän koetu saa mitään aikaiseksi. Mulla taas tulee Battlefield, jos usein se ettei saa tapettua ees ketään. Tässä aina tappoi, vaikka muuta menis huono. Niin no, kyllä itellä on pakko sanoa, että päiväs parempi koodi kuin tässä. Ai vittu. Sä oot pelannu sitä niin paljon. Sieltä. Ja kun vaihtelee servua sitten välillä, jos... Niin, tässä on tietenkin tulee ehkä voittoa enemmän tässä kodissa. Päfässä. Päfässä on välillä tosi vaikea se voiton saaminen. Siinä on niin paljon muustakin joukkueesta kiinni. Vittu synnyin vihollisen kanssa vierekkäin. Kumpi otti? Mä otin itteen, mut sit se kaveri tuli ja tappoi mut. Noniin. Oli sellainen millisekunnin viive, et kumpikaan tainnut ampua. Ei huono. Se on taas lähtenyt ihan ok porukkaan. Noniin. Ottaaks nää B-tä täällä? Ei, tuolla ylhäällä ei. Vittu kun hämää, kun noilla on tuolla vastustajatiimellä kuteltu itsellään tässä pelissä. Niin ei taju ampua ennen kuin se kattois niin, nimeä. Kyllä. No, saatiin se B-kin siitä. Pienen taistelun jälkeen. Tässäkin alkaa voitto häämättää. Ei huono ollenkaan. Sieltä vielä yksi tappu. Onks täällä B-llä nyt? Jengi jos tuolla joku. Noin. Sitä läks. Mitäs se oli? 15-6. Ihan ok. Jatkaa 21-13. Joo, kyllä. Ei huono. Menee heti paremmin. En mä nyt, onks mä saanut tappoa vielä ollenkaan tässä matsissa? Ei. Enkä vieläkään. Oltiin samaa pinoa sinne. kaikki kolme. Oltiinko me kaikki kolme siinä? Joo. Mitä vittu? Kaikki justiin siihen peräkanaan. Joo. Jysättää käsille. Niin, joo, sen pystyy kuukata silleen. Mä sain kaksi niistä
ihan hirvittävä matsi tällä hetkellä. Tässä on jossain joku. Sain sen, mut sitten oli toinen kaveri. Sitten läheltä ei kyllä kannata ottaa tähtän tässä esiin. Jos haluu tota, niin hoitaa homma. Yhdessä on äsken hakattu aseenkaan hengillä. No niin, mä muistan, että mistä tässä olisi melee nappi. Mulla on hiiren tossa sivus. Mikä... Ei tule! Mikä se oletus? Joo, mä sain sen. Mikä se oletusnappi? Mulla oli oletuksen siinä. Näköjään sama. Sama paikka. Onko teillä jotain kuteja? Ei oo kutipa. Ammoboksia, ei oo. Ei oo. Vittu. Tulee sieltä takapäin vorokaa. C:n suunnasta yksi on. Lähti, ne on siellä. Oot siellä. On. Kuka on alama? Ai saatana. Noin. Tuosta. UAV päälle ja... Se on sentrikanin tuo. Noni. Onko se sentrikani hyvä? No ampuu automaattisesti kaikki. Joo. Suojelee lippua hyvin. Se olisi vissiin parempi kuin toi Precision Airstrike. Ota sai, mut tulee sun selkä. Ottako B-lipulla? Ja ne vie B-lipulla. Onks täällä jossain joku? Tapoin tähän yhden. On se. Tapoin se. Hyvä. Joka otti suut. Tostakin lähti noin. Iloisesti. UAV. UAV in the AO. Ei ole vissiin hävitty yhtäkään matsia vielä. Ei ole vielä. Aika hyvä suurta. Hyvä rullaa ainakin. Joo. Saa kutaan tästä. Sain. Loistavaa. Revenge. Sniperi pyöri taas tuossa samassa paikassa, kävin tappassa. Varmaan asia kohta uudestaan tässä. Samassa. Viesi. Noin. Onks täällä vielä joku? Ei ole. No, long shot. Välillä tuntuu, että osuu helvetin hyvin kaukaakin täällä MP5:llä. Hetki meni hyvin, nyt alkaa tulla taas sulle takkii itselle. Mulla oli alkupatsi ihan perseellä, mutta nyt mulla on 16-10. No niin, hyvä. Mä en sanonut siihen, mulla tuli 0-5 tyyliä siihen alkuun, että ei yhtään tappoa. Missä näkyy? Siellä roppe, snipu. Se voitto. Okay. No niin. Easy peasy. Mä ollaan top 3:ssä, kato. Joo, oikein kaikki on. Näköjään. 18, 15, 17, 10 ja 20. Siellä oli ilmeisesti varmaan... Eli kun pisteilläkin tosi tasan. Tossa ei näy noit ollenkaan... Tässä näkyy noin capturet näköjään ja defendit. Mulla oli defendejä aika paljon. Näköjäänsä. Satuin olleen siellä paikalla. Kiitoksia, että katselit videon. Pistä peukku, jos tykkäsit, tilaa kanava, jos haluat nähdä materiaalia jatkossa. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja moi moi!